Näin luot Bet24-tilin OnGameille. Bet24-logo löytyy etusivulta. Lataa. Ja linkki siirtyy Bet24-sivulle. Täältä löytyy bonukset. Eri puolien bonuksia sieltä löytyy vedonlyöntibonus, pokeribonus, kasinobonus. Painetaan siitä. Ja siirrytään sivulle, jossa täytetään oma nimi, etunimi, sukunimi, katuosoite, kaupunki, postinumero, maa, puhelin, syntymäaika, sukupuoli ja valuutta. Valuuttaa kannattaa laittaa valuutaksi, joka on taala. Riippuen tietenkin omasta Neteller- tai Moneybookerista-tilistä, että tulee mahdollisimman vähän kustannuksia sieltä taala- tai valuuttavaihdoista. Käyttäjätunnus, eli tämä tunnus tulee Bet24-tilille. Se voi olla mikä tahansa krumeluuri, salasanat, vahvista salasana, oma sähköposti, vahvista sähköposti, mistä kuulit. Täältä jos haluaa postia, olen vähintään 18-vuotias ja rekisteröidy. Sitten ollaan rekisteröidytty ja tänne vasempaan reunaan tulee, jos ja kun mä nyt tästä kirjaudun omalla nimellä sisään, niin siihen tulee mun pelaajanimi ja eri tilit. Sitten tähän keskelle, missä lukee nyt bonus, saat 100% kuuteesta asti, tulee pokeritilin perustamiskaavake, siihen pokerinik, eli se mikä näkyy sun pelaajanimenä tuolla pokerisivulla, ja sitten salasana siihen perään. Ja sen pelaajanikin pitää olla eri kuin Bet24 tili nick, eli käyttäjä täällä. Eli pokerissa eri kuin täällä käyttäjänä Bet24. Sitten kun ollaan rekisteröidytty pokeriin, sinne alla lukee rekisteröidyn nappula. Tässä löytyy selkeät ohjeet, avaat Bet24-tili, rekisteröi itsellesi pokeri-alias ja sitten ladataan pokeriohjelma ja voidaan kirjautua sisään. Semmoinen muistutus, että nyt kun te avaatte tämän tilin täältä ja panette rekisteröidy, niin ruutuun aukeaa kysymys, että millä talletetaan rahaa tilille. Mä talletin heti sinne Netellerillä rahaa ja se meni sitten kasinopuolelle ja sieltä se siirretään, kun mennään oman tilin puolelle, niin sieltä siirrä rahaa ja sitten se pitää siirtää pokeripuolelle, että pääsee pelaamaan sitten pokeria. Ja samalla se siirtyy sitten takaisin muualle myös. Mutta ei muuta, sitten kun olette ladannut ohjelman, niin sitten ei muuta kuin siirrätte rahat pokeripuolelle ja alatte pelaamaan. Ja tässä samassa jutussa on pieni videopätkä siitä, miltä se OnGamen softa nykyään näyttää. Että ei muuta kuin pelaamaan ja voittoa saa peliä kaikilla ja peli-iloa. Kiitti, morjesta.